Veikkausliiga palasi maaottelutauolta. FC Inter voitti KTP 3-0. Ihan hyvä paluu teille ilmeisesti. No juu, kyllä tätä on venattu taas hetki. Että kivalta tuntuu, että kyllä me jostain kumman syystä me ollaan aika vahvoja täällä kotona. Että nyt täytyy saada se myös siirretty noihin vieraspeleihin, että siellä ollaan vähän kesyjä oltu. Voittoja se nyt vaatii, että päästään mukaan tuohon kärkimeininkiin. Seuraavaksi kuitenkin jatkuu kotona. Helsingin IFK tulee tänne, ehkä muutama Stadin Kinginkin. Mitä odotat siitä pelistä? No varmasti hyvä tasoista matsia, että muista meillä on ollut heitä vastaan, niin on ollut hyviä ja mielenkiintoisia pelejä. Ja sit myöskin saadaan varmastikin vähän lisää älämöilyä tänne näin. Että siellä on varmaan vastustajan kannattaa, että voi olla vielä vähän juhlatunnelmissakin juhannuksen jäljiltä. Ennen kaikkea hyvä futisilta ja paljon ääntä kentälailla, niin mikäs se mukavampaa. Ketäs HIFK:ssa olisi sellaisia pelaajia, kun pitää ottaa huomioon erityisesti teidän? No kyllä varmaan Pauli Kuusijärven viime minuuttien nousut meidän puolustuksen selustaa täytyy eliminoida. Että se on, mä näin painajaisin siitä vieläkin, että sanotaan nyt vaikka hän. Selvä. Mitäs juhannus tulossa? Mites futiksen pelaajat viettää juhannusta? No me syödään paljon pastaa ja juodaan paljon vettä ja valmistaudutaan tulevan pelin, että näillä mennään. Minkälainen ohjelma teiltä se on? Onko teillä treenejä ihan juhannuspäivänä tai onko se sentään vapaa? No meillä on nyt huomenna on palauttava harjoitus ja sitten sen jälkeen niin jatketaan sunnuntaina, että vähän saada hengähtää. Mutta kyllä tässä nyt kaikki sen verran kovia tekijöitä on, että ei pääse kukaan nyt minnekään sooloilemaan silti. Että valmistaudutaan, että tällä niin kuin meiningillä täytyy nyt pystyä jatkamaan tosiaankin, että se on erittäin tärkeä peli ja pisteitä tarvitaan. Selvä homma, se nähdään sitten maanantaina, miten siinä käy. Kiitoksia. Kiitos.